mä oon hevosmessuille nyt mun 2 kaverin kanssa. Tein sit taas sen videopostauksen. Ja kello on nyt jotain 10. Mä oon just aamupuolella herätty 9. Ja me lähdetään nyt 11 junaikkapuolella, että tosta lähdetään sinne. No joo, mutta sitten tulee kohta tuolta. Me saatiin tällaiset ihme kuvausjutut. No kai kertos nyt. Voi herranen aika. Noniin. Ja me ollaan vähän punastaa tai unohtaa, mitä nyt sanoo laittaa. Niitä sillä, että me saadaan sähköpostiin myöhemmin. Biittistää, Westside Sleep pistää pelis alles hämäris. Voittamaton NRS, taas uus konsoli. Faija on mun sponsori, mieluummin Nintendo kun naapuri Pimpero. Jotkut otti nuorena hatkat verkkareista. Me väännetään vaikka kadulla matka telkkareista. Välillä kulutetaan viikko friendin nahka sovaa. Barcelona on ite vaan niin nasta ojaa. Ja unohdan syödä, vieksä mut pessiin päivällä ja yöllä. Mitä tulee mamis on se 3. pyörä, vieksä mut pessiin päivällä ja yöllä. Mä oon joka päivä sormet rakkuloil. Pelaan pleikkaril, Nintendol ja netis mokkuloil. Ei reenikassi olal, pysyn hereil Coca-Colal. Mut ei tarvi pelaa nettipokeria näin.